Uusiks. No. Tässä vedetään oikein tämmöstä kivaa komboa. More soldiers, more to be killed. Wow. Fuck you. Näkö se oli, joka minut murhasi? Pidetään kuule. Noin. Noin. Se meni nopeasti. Tuonnes on, okei. No, ovesta sisään niinku kunnon kansalainen meneekin ja muutama vihulainen, niin kusirunkku homma näin. Lopataan kaikki singot, mitkä irtoaa täältä. Tuonne suuntaan, okei. Eli täällä oli pari tämmöstä laatikkoa, mikä saattais minua kiinnostaa. Eli
Sieltä ei tullut mitään, se oli vaan kasa puuta. The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you is connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. Haista vittu! Kummallista. Toi ei ollut ihan meikäläisen homma. Ja toi ei ollut kyllä mikään meikäläisen puuroveli. Fuck. Sitten The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you is connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. Ai saatana! No niin, nyt lähdetään. Kuten tohtori sanoikin, ei tarvi joka tappelua taistella. No voi helvetti. No, minnekö sitä piti sitten mennä? Tonne suuntaan, Kummallista. Voi helvetti. Voi. Mä yritän katsoa silleen, että jos mä pääsin jotenkin silleen noticed not. Not noticed tyyliin. Mistä on näitä pysty käyttämään, koska... tästä. They found you!
Noin. The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you is connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. No niin, kiva. No niin, lähtäkää sitä taulua. Voi jumalauta. Yritän tässä sitten samalla päästä niinku eteenpäin, että... No voi vittu! Ylös! Ylös! Tuonne! Tänne! Näin! Hyvä! Aa. Pitääks mun päihittää sut sitten vai? Noin. No, joo. Ah, fuck you! Raiden, damn it! Joo, kokeillaan uudestaan. Ai niin, voisi jo kattoon täältä tämän. Mitenkä mä saan sitten sen suppeponin käyttöön, eli täältä tänne. Okei. Eli tämä. Aha, siis on tämmönen. They found you. Yeah, they found me. Noin. Mä otan sulta helat. Kiitos. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you is connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. No vittu. Väärä puoli. Täältä mennään tänne.
Eli mun pitäis päästä tonne ilman, että joku huomaa, että ne huomais. I highly doubt that ne näkee mut täältä. No voi vittu! Vitun kyborgi. Kyborgihan mä huomasin vai? Okei, mitä vittua tästä tapahtuu justiinsa? Kiva! Boks! Noni. Hienoa! Ärsyttävää! Mutta toivottavasti nyt pääsis läpikin tämän, niin pääsis ehkä sinne bossiinkin. Tässä näkee kuinka huono mä oon pelaamaan. Ja tossa tulikin muuten Reiskaseiskan kanssa juttua tästä. Reiska, joka te tiedätte kyllä meikäläisen pelailuissa mukana ollut, niin tota... Jaha, kiva. Niin, hänen kanssaan tuli juttua tästä. Se, että niin... mun mielestä Let's Play on se idea, että niin... Siitä on nautittava siitä pelaamisesta, mitä tyyppi tekee, vaikka se nyt ehkä onkin vähän semmoista huonohkoa, niin kyllä sen... Vaan että se pitäisi truglata sen pelin läpi. The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you was connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. Elikäs, mun pitäisi päästä niinku täältä ensin sinne catwalkille tuonne ylös. Eli tähän näin. Okei, siis on tuolla noin, eli mun pitäisi jotenkin päästä sinne. Oho. Hoppista. Voi vittu! Toivottavasti se ei näe mua. Toivottavasti se ei näe mua. En mua. Oi saatana, siellä on kaksi vartia jo. Kuumotus, voi vittu! Voi vittu! Vielä noita saatanan kusipäitä, mitkä...
Granaatti, jep. Ai. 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 Fuck. Mitenkä mä tän nyt teen? Siis alkaa pikkuhiljaa mietit, että musta ottaa jotakin niin perus meikäläisen videoita. Noni. Okei, tehdäänpäs yllätyshyökkäys. Lykätään tuo ovi. Sitten... Noin! Kuoliko saatana? No ei kuollu. Ei kuollu saatana. This cannot be. Raiden, what happened? You're supposed to be stronger than this. Yritän tässä koko ajan pelata tätä yhtä kenttää. No, mennään rynnimällä läpi. Noin. The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you was connected to a corridor meant for transporting material. You can take that to the elevator. Katsotaan se on, kun me elämme noita healingoita, me et tossa siellä liinaa. Vai käytettiinkö me kaikki? On meillä elektrolyte back. Repairina nopeasti. No ilmeisesti meillä ei ole just nyt mitään sellaista.
Fuck that. The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you was connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. No niin, hoppistaa. Ai että, onpa kivaa. Kiva kun huomioitte minut, saatanan kusipää. Voi vitun runkku. Kusipää homo. Okei. Cannot be. Raiden, what happened? You're supposed to be stronger than this. Joo, mutta eiköhän tämänkertainen jakso riitä tähän. Mä olin Jeffreson, mun puolestaan morjentes.